Tervetuloa mukaan. Ja tänään mulla on vieraana Silja Ballin, joka tuo meille ihanan keskusteluaiheen elämän suolaa. Tai me tuodaan yhdessä toki, mutta siis tämmöiseen päädyttiin Siljan kanssa, että olisi hyvä avata sitä ajatusta ja sitten ehkä ihan mitä se tarkoittaa myös niin kuin käytännössä, onko siellä niin kuin tässä oman elämäntavan kehittämisessä, niin kuin, mikä siinä on se ehkä se juju ja mitä mahdollisuuksia. Mutta mä heitän pallon sulle, Silja, että jos sä vaikka esittelisit itseäsi vähän, niin kuulijat saa sitten kiinni sun taustasta ja niin, sähän oot itse asiassa missä päin sä ootkaan? No mä asun nyt vuodesta 1993 lähtien Saksassa. Nyt tällä hetkellä asun DDR:n puolella, niin kuin entisen DDR:n puolella Saksenissa. Ja tuossa on Bayerin raja ihan lähellä ja Tšekin raja on ihan lähellä. No niin. Ja mitä Saksaan kuuluu? No täällä on niin mielenkiintoista. Siis täällä on niin paljon vaihtoehtoisia ihmisiä ja niin laajat kaikki piirit ja ajattelutavat. Ja kyllä tykkään olla täällä Saksassa. Tietysti tämä aika nyt on vaikeaa, mutta mä luulen, että se on ihan joka paikassa vaikeaa. Saksalaiset on sinänsä, siis täällä on hyvin paljon vaihtoehtoista lääketiedettä. Saksalaiset mun mielestä lähti ensimmäisenä kierrätysajatukseen, niin kuin jätteiden kierrätys. Ja saksalaiset yleensä avaa suunsa, että he on vähän tämmöistä värikkäämpää kulttuuria. Tietysti ei voi verrata johonkin etelämaihin, mutta kyllä olen ihan mielellään täällä. Ja sitten täällä ei ole ihan niin kylmää kuin siellä Suomessa. No täällä lunta riittää, että voidaan varmaan niinku rekka-autoilla tuoda, jos on tarvetta, mutta joo. Joo, mutta kerro vähän taustaa. On mielenkiintoista tietenkin kuulla vähän, että mitä sä touhuat ja mitä kaikkia ideoita sullakin on. Teen työtä luontaishoitajana ja mun erikoinen intressi on niin kuin löytää semmoinen yksilöllinen hoito-ohje tai ihminen löytää oman yksilöllisen tiensä just tarkasti, että mikä se on. Ei sillä, että kaikki tekee näin, vaan mikä se sun asia on. Ja mä sanoisin itsestäni, että mä oon Suomessa kasvanut, mä oon asunut USAssa myöskin, ja isä oli suomalainen, äiti on saksalainen, ja silloin sä et ole ulkomaalainen, mutta sä oot joka paikassa vieras. Näin mä koen sen, että ei ole missään kotona. Siis tämä on tietysti mun näkökanta. Toiset sanoo, että no joka paikassa on kotona. Se on toinen näkökanta, joka tietysti on positiivisempi. Ja sitten kun mä teen tämmöistä syvemmällä tasolla työskentelemistä ihmisten kanssa, niin se johtuu, sanotaanko myös siitä, että mä katson, että mä oon myös, sanottaisiko yliherkkä, että sä koko ajan teet ihmisten kanssa töitä ja etsit siellä niitä kipupisteitä ja sitten sä niin hajat ne taas sieltä syvältä pois. Ja just sen oikean asian löytäminen tai tarjoaminen sille asiakkaalle, niin se on niin kuin mun tosi niin kuin intohimo, voisi sanoa. Mutta se tietysti muovaa sitten luonnetta ja sitten on hirveän, niin kuin mä oon näissä vaihtoehtoisissa piireissä, se on hirveän hauskaa ja tietysti omat ajatukset, että missä toiset menee niin kuin liian korkealla ja toiset ei ole tarpeeksi maadotettuja. Ja se värikkyys musta on aina mielenkiintoista. Myöskin se ymmärtäminen, toisten näkökulmien ymmärtäminen. Se on se, jonka mä saan myöskin keskustelun kautta. Ja sitten mä niin kuin näen ihan oikeasti niin kuin nämä eri näkökulmat ja ymmärrän heitä. Se on mielenkiintoista. Joo, ja mulla sillä tavalla mä yhdyn tuohon täysin. Mullakin, niin kun se oli tosiaan 10 vuotta tuolla Briteissä ja muutenkin pyörinyt maailmalla niin paljon, niin kyllä se perspektiivi on iso voimavara, kun on ainakin 2 kulttuuria, joita pystyy vertailemaan, niin silloin kans maailma avautuu eri tavalla, että siinä on hyötynsä. Ja just se, että
se tärkeähän on, että on vähän kauemmin, että se ei riitä, että käy lomalla. Sitä mä aina sanon, kun ihmiset että no mutta kyllä minäkin olen, mutta kulttuuri on kuitenkin vaikea asia. Se kestää aikaa ymmärtää ja sisäistää, mitä se tarkoittaa. Se on tosi mielenkiintoista sillä tavalla. Kyllä, joo. Mutta sulla on tuossa on niin kuin Siljan toi nettiosoite vielä, eli jos joku haluaa käydä katsomassa, tutustumassa, ja nehän on suomeksi sitten sulla siellä materiaalia. Siellä on suomenkieliset sivut kanssa, kyllä. No, tosi hienoa, joo. Että toi on varmasti niille, jotka ehkä haluaa vähän perspektiiviä ulkomailtakin, niin tosi freshia saada vähän eri saa ottaa yhteyttä kyllä. Joo. No niin, hyvä kuulla. Mutta lähdetään sitten purkamaan tätä meidän aihetta, mikä valittiin, eli tosiaan elämän suolaa. Mitä meillähän tämä on ehkä myös Dolce Vitana, niin Dolce Vita itse asiassa on just sitä hyvää elämää ja kaikkea tätä, minkä takia me ollaan sekin valittu, mutta se on meillekin niin tosi tärkeä, keskeinen asia, että me ymmärretään, että miten me saadaan elämästä irti just se, mikä on meille oikein ja jokaiselle. Ja annettaisiin niitä palikoita. Vähän niin kuin säkin sanoit, Silja, niistä, että miten suakin kiehtoo ihmiset, niin onhan se on se yksilöt ja yksilöt sitten ryhmissä, että sieltähän löytyy 1000 ja 100 eri mallia ja miljoonia siis vaihtoehtoja, minkälaisia ihmiset voi olla, koska me kuitenkin edustetaan niin monenlaista ajatusta ja meillä on eri iät ja rodut ja kulttuurit ja ihan niin kuin kaikki, niin se on kyllä hienoa ja mun mielestä hieno purkaa tätä aihetta sun kanssa. Sopiiko, että aloitetaan tuosta omasta totuudesta ja ehkä sitten voidaan sieltä hypätä siihen totuuden mukaisuuteen. Niin haluatko vähän avata, miten sä näet tämän oman totuuden ja jos ajattelee tätä omaa elämänlaatua myös? Ymmärtäminen on semmoista, että se tapahtuu aina niin kuin sä ymmärrät jonkun asian, saattaa olla ihan yksinkertainen totuus. Ja sitten sä kuulet siitä tai koet jotain ja sitten sä ymmärrät sen ihan eri lailla. Ja sitten taas ihan eri lailla. Eli se on jotenkin kerroksittain se ymmärtää asioita. Ja tuo elämän suola, siitä mulla tulee mieleen, että on kysymyksiä, jotka kysyy, että elätkö sä ollenkaan? Kuinka sä elät? Ootko sä eläväinen? Koska sanotaanko elämän lopussa olisi hyvä, että on elänyt, niin se on järkevää kysyä ihan joka hetkellä, että elänkö minä? Vai onko mä vaan olemassa? Vai teenkö mä vaan täytänkö vaan tehtäviä? Vaan se elämän suola on se, että jokainen fyysinen kehon solu on olemassa. Mä oon olemassa. Minä tiedostan itseni. Mä tunnen kehoni ja sitten, että mä voin hyvin. Ja se kysymys, se on tärkeä kysymys aina, ajoittain ainakin, että onko myöskin elämänsä kanssa tyytyväinen. Että niinku, onko tämä nyt, oliko tässä nyt kaikki? Monesti on tämmöisiä kysymyksiä. Ja sitten myöskin se, että mä elän hetkessä ja nautin kaikista. Kyllä. Esimerkiksi muistan, kun lapset oli pieniä, niin varsinkin äitinä, niin sehän niin kuin sun olemassaolo loppuu siihen, kun sulla on lapsi. Että se niin kuin kaikki pyörii sen pienen ympärillä. Ja sitten on niin kuin tärkeää nauttia hetkistä, nauttia siitä kupista kahvia, olla onnellinen siitä pienestä olennosta, koska sitten ne on jossakin vaiheessa iso ja sulla on aikaa, ja sä voit miettiä, että oliko tässä kaikki, niin se on niin kuin moni tämmöinen asia yhdessä, jotka tekee sen, että mä elän ja elämä maistuu elämälle ja mä koen eläväni. Ja siinä mielessä esimerkiksi tämä aika nytten, me voidaan käyttää se siihen, että me kysytään, että miten me halutaan elää. Onko tämä hyvä meille? Halutaanko me jatkaa tätä elämää näin? Onhan se ihan mukavaa, kaikki ylellisyys, mutta tarvinko mä sitä? Ja se aika on tärkeää. Ihmisille ja toisille. Joo, tosi hyvä tämä
ajatus siitä, että jokainen hetki, mäkin paljon painotan tätä, että jokainen askel, joka me otetaan, jokainen ajatus, joka me luodaan, se luodaan täällä ja nyt. Ja se tarkoittaa myös sitä, että sä voit olla hyväksymättä sitä, tai sitten sä voit niin sanotusti hyväksyä. Jos sä oot hyväksymättä, niin todennäköisesti kun mitä vanhemmaksi sä tuut, niin sä joudut sitten kohtaa sen, mitä sä oot jättänyt hyväksymättä. Niin miksi pitäisi odottaa jotain, joka sun on kuitenkin kohdattava? Ja siis moni vanha ihminen voi todentaa sen, että ne on joutunut katsomaan itseään peiliin, jos eivät koskaan ole niin tehneet, varsinkin elämän lopussa. Ja tämä on niin kuin hyvin viisas ajatus se, että silloin niin kuin, kun tekee itsensä kanssa rauhan siihen, että me elämme koko ajan ja me tiedostamme itsemme koko ajan, niin silloinhan sitä ei enää tarvitse ajatella, koska me jo tiedostamme sen. Eli me voidaan poistaa aika suuri taakka, kun me saadaan se luonnolliseksi, orgaaniseksi osaksi meitä. Joo, kyllä. Mä ajattelen sillä, että kun ihmiset puhuu aina, että mikähän on minun elämäni tie ja minun elämäni tarkoitus, niin semmoinen aika raadollinen ajatus, että yleensä se ihan siinä ensimmäisenä vuosina se sun elämän tarkoitus muovautuu myöskin niin kuin traumaattisten kokemusten kautta. Ja jokaisella on jotakin. Onhan ehkä ihmisiä, joilla on kaikki ihan kivasti, mutta jotakin on aina perheessä tai raskauden aikana tai näin, niin ne ongelmat muovaa sun elämää. Esimerkiksi mä oon kaksonen ja mun kaksonen kuoli 2 päivää syntymän jälkeen. Niin se on osa mun elämän, sanotaanko, tehtävää, koska en koskaan voi sitä arpea saada pois. Ei. Ja se aina seuraa mua, niin kuin esimerkiksi läheisyys teemassa. Mutta sitten on buddhalaisuuden ajatus on se, että on tärkeää, miten sä suljet silmäsi. Jos sä suljet silmäsi ja sanot, että mä en ole ehkä ihan kaikkea selvittänyt, mutta tämä oli ihan mielenkiintoinen ja mä oon tehnyt paljon ja oon kokenut, niin se, miten sä meet, on se merkittävää. Ja ihan sama, onko jotain kuoleman jälkeen vai ei, niin sehän on järkevää se, että kun rauhassa ja tyytyväisenä lähtee täältä, ihan sama miten se sitten on, niin silloin on elämä eletty hyvin. Kyllä, joo, aivan totta. Ja sitten se mielenkiintoinen tähän niin kuin tuotiin sitten se totuudenmukaisuus siis siinä mielessä, että kun meillä on oma totuus, se miten me eletään, mitä me nähdään itsemme olevan ja näin, mutta sitten meillä on myös se ulkopuoli, se kaikki, mikä niin kuin jonka kanssa me viestitään ja jota mekin olemme osa sitä, niin kuin sitä kaikkea ympärillämme. Ja silloin niin kuin se totuudenmukaisuus on mielenkiintoinen, että mikä on totta ja mikä ei ole totta ja ollaanko me, kuka sen määrittelee, kenen rooli se on päättää ja mihin pitää luottaa ja mihin. Ja nythän on vähän niin kuin me eletään aikaa, missä on aika suuria luottamuspulia. Luottaako valtioihin, luottaako yrityksiin, luottaako brändeihin, luottaako niin kuin, naapuriin, luottaako poliisiin. Siis, näitähän löytyy siis aivan valtavasti. Niin se totuudenmukaisuus asioissa ja itselleen ja muuta, niin se on varmaan vähän häilyvää monelle, että miten tätä pitäisi niin kuin ajatella. Mutta se on hirveän mielenkiintoista. Joo. Mä katson, että ei ole sitä oikein ja väärin. Eli ei ole totuutta ja sanotaanko vääryyttä, semmoista suoranaista. Tietysti ei saisi ehkä tappaa ihmistä tai jotain tämmöistä, mutta mä ajattelen, että on erilaisia teitä ja erilaisia ratkaisuja. Ja aina se ratkaisu ohjaa mua taas eri suuntaan. Ja sitten mä oon ajatellut, että se on jatkuvaa oppimista ja jatkuvaa uudelleen asioiden miettimistä ja uuden suunnitelman tekemistä. Ja mä sanoisin näin, että mihin mä voin luottaa? Se onkin vaikea kysymys. Pari asiaa voi luottaa, esimerkiksi, että yleensä niin kuin aurinko nousee ja laskee.
sitten kuu nousee ja laskee. Sitten mä voin luottaa että painovoimaan, mutta sitten mä voin luottaa myöskin omaan kehoni ja sanoa, että se on ohjelmoitu sillain, että niin kuin se haluaa selviytyä parhaalla mahdollisella tavalla hengissä. Plus, että niin kuin me ollaan myös, mun mielestä ihminen on hyvä olento, koska jos me tehdään hyviä ja sosiaaleja ja positiivisia päätöksiä ja tekoja, meidän aivot niin kuin lähettää meille, antaa meille endorfiineja ja niin kuin palkitsee meitä. Jos mä oon niin kuin ryöväri ja paha ja ilkeä, niin ei siellä tule mitään, sieltä voi tietysti myös jotakin adrenaliinia tulla, mutta sitten se nautinto täytyy hakea jollakin muulla lailla, että se ei keho sitä nautintoa anna. Niin se on mulle niin kuin, todistus siitä, että ihminen on hyvä olento. Ja yksi sellainen mielenkiintoinen ajatus on, että oikeudenmukaisuutta ei ole luonnossa. Se ei ole luonnon osa, mutta järjestys. Eli jos lähdetään todenmukaisuuteen, totuudenmukaisuuskäsitteeseen, niin silloin kun on hyvä järjestys, eli esimerkiksi jos on pomo ja on työntekijöitä, jos se pomo huolehtii niistä työntekijöistä, siis ainakin ne ei saisi kuolla nälkään, muuten niistä ei mitään hyötyä, mutta jos ne voi hyvin ja nauttia asioista, niin kaikki voi hyvin. Siis tämä on hyvä järjestys. Että niin kuin se, että joku vahvempi, parempi, rikkaampi käyttää muita hyväksi, se ei ole väärä järjestys. Juuri näin. Ja tämä järjestys on minusta jännä ajatus. Joo, aivan mahtava. Ja se vie meidät siihen käsitteeseen, mitä mä paljon käytän ja olen yrittänyt viedä yritysmaailmasta myös ihan ihmisten arkielämään. Eli tämä win-win-ajattelu. Järjestys omalla tavallaan on peräisin win-win-ajattelusta, koska luonnon ideana ei ainakaan mun mielestä ole luoda epäjärjestystä. Ja silloin se olisi epäloogista, jos se yrittäisi mitään muuta kuin luoda win-win. Mutta win-win tarkoittaa myös, että se testaa itse. Eli siellä ei kaiken tarvitse mennä täysin niin kuin putkeen koko ajan ja onnistua, vaan siellähän pitää olla tilaa kehitykselle. Mutta periaatteessa kuitenkin se, että se win-win on se moottori, jolla kaikki toimii. Ja silloinhan se menee just niin kuin sanoit. Miten se pomolla ei voi olla win-win, jos ne toiset ei anna takaisin sitä niin kuin tilaa, että tämä on voitto. Voitto. Se on ainoa. Se on vähän niin kuin autokin liikkuu silloin, kun sillä on niin kuin nämä sylenterit niin kuin pumppaa. Mutta jos se vaan tulee yhdestä paikasta yhteen, niin se jää kiinni siihen ja siihen se jää. Eli varmaan niin kuin se on hyvä peili maailmalle niin kuin katsoa itseään, että minkälaiseksi se on sitten itsensä tehnyt. Koska se win-win ei ole se tapa, millä me eletään periaatteessa isommassa kaavassa. Joo, kyllä. Joo. Ja luonnossahan niin kuin myöskin on se, että jos sulla on vaikka sato, yhtenä vuonna enemmän omenoita, toisena vuonna enemmän perunoita, niin myöskin luonnon rytmien mukaan eläminen. Yes. Et tietysti me ollaan aika paljon niin kuin etääntyneet näistä asioista, mutta siellä on terveyttä, siellä luonnossa on terveyttä. Tietysti Suomessa nyt esimerkiksi, mäkään en halua palella, sanotaanko näin, ja tietty luksus on hyvä, mutta jos ei ole enää yhteyttä luontoon, ei puhtaaseen ilmaan, sanotaanko hyvään ruokaan, niin ollaan niin, se ei ole elämää, se ei maistu, sieltä puuttuu elämän suola, se ei maistu elämälle. Tosi hyvä, ja siis toi on erittäin hyvä pointti siitä, että niin kun se, kun ihmiset sanoo, että joo, mä oon yhdessä luonnon kanssa, koska mä menen luontoon, niin se ei ole mulle, mä en allekirjoita, että se on niin kuin, että sä oot yhtä luonnon kanssa. Siis kunnioitatko sitä, yrität sä tuntea, miltä luonto tuntee, vai yrität sä vaan tuntea se, mitä susta itsestä tuntee. Siis on syvempi ulottuvuus, jonne ihmisten pitäisi oppia pyrkimään. Se, että sä kävelet luontoon, ei tarkoita, että sä oot yhtä luonnon kanssa. Sehän tässä toi niin kuin oma totuus ja totuudenmukaisuus, se on tarkoittaa vähänkään sitä, että minä ja muut. Niin se
ja muut on myöskin luonto. Se kommunikaatio, se yhdessäolo, se hyvinvointi yhdessä. Ja esimerkiksi aina kun mä kävelen jossakin, niin mä otan aina roskat mukaan. Mulla on aina pussi mukana ja vielä roskat pois. Kyllä, mutta sitten mä ajattelin, että sitten se sama metsä antaa mulle mansikoita tai omenoita. No ei siellä omenoita ole, mutta no kaikenlaisia sieniä saa ja yrttejä saa tosi paljon. Että se on semmoista se luonnollinen yhdessäoloa. Niin, ja kiittäminen siitä yhteistyöstä, mikä on olemassa. Ja tämä niin kuin win-win on sen takia, se toimii myös niin kuin elämän filosofiana. Se on erittäin hyvä. Ja sitten vielä, että se, joka ymmärtää antaa ensin, sillä menee aina paremmin. Et ei ole se, että odottaa ja sitten antaa ja sitten on sanoo, että no nyt oli win-win, koska mä sain ja sitten mä annoin. Vaan itse asiassa kannattaa tarjota itseään maailmaan. Ja sitten se, joka ottaa sen, niin siinä on heti sympatia ja se on paljon parempi yhteistyö ihan millä tasolla vaan. Se yhteistyö on parempi, koska se toinen avoimella sydämellä tulee siihen asiaan, jos se on rehellistä mukaan. Aivan, todella hyvä. Ja tämä on erittäin mielenkiintoinen. Nyt voidaan hyppää tästä. Me aloitettiin tämä jo, mutta voidaan ehkä korostaa vähän tätä luontoyhteyden tärkeyttä ja sitten niin kuin orgaanisten maailman myös roolia siinä, mihin maailma on menossa. Mutta miten se niin kuin yleensä, kun saatiin hyvin tuo luontoyhteys, niin onko mitään vinkkejä sellaista, mitä ihmisten sun mielestä pitäisi ajatella, jotta ne vois saada paremman yhteyden luontoon? No, sinänsä kaikki terveys plus ruoka-aineet, niin sinähän se alkaa. Esimerkiksi mä teen omaa kimchiä, niin kuin semmoista hapankaalta. Ja sinähän se alkaa, kun mä leikkaan sitä, sitten mä niin kuin, miten sanotaan, mitä se on? Niin, siis pehmennät sitä. Pehmennät jo vaikka. Just, ja niin sinähän se alkaa. Ja sitten, no, mä oon ainakin semmoinen, että mä niin kuin kuljen aina nenää maassa, kun mä katson, että oi, tässä on sitä kukkaa ja ja tätä voi syödä. Mä syön yleensä aina koko ajan, kun mä metsässä. Ja se on niin, mä nautin uteliaisuus, eikö niin? Joo. Joo. Ja sitten myöskin, kun mä käyn sitten kuitenkin lenkillä, semmoisen pienen lenkin joka päivä, niin siis aivot puhistuu ja tämmöistä. Mä osaan sen paremmin neuvoa sitä, mutta mä nautin hirveästi siitä yhteydestä luontoon ja uskon myöskin siihen se terveellisin ravinto, jonka mä itse teen ja jonka mä haen tuolta luonnosta. Ja totta kai mä oon niin kuin kiitollinen myös siitä, jos mä esimerkiksi voin ostaa maalaistalosta, mä haen maitoa tai sitten voi ostaa omenoita täältä, perunoita ja tämmöistä. Et mä itse kyllä ihan pärjäisin näillä asioilla, enkä mä tarvitse aina jotakin etelän hedelmiä tai jotain tämmöistä. Niin siitä tulee, se luontoyhteys alkaa myös siitä, että kun se marjapensas on siellä, niin mä joka päivä käyn katsomassa sitä ja ehkä kastelen tai jotain tämmöistä. Niin sinänsä mä elän sillain luonnon kanssa, että siinä se jo syntyy mulla, että ehkä sulla on jotain muitakin ajatuksia. Niin, siis, mutta aivan oikein, että se kuvasit sen aika hyvin semmoisena tietoisena läsnäolona. Eli se, että sä tiedostat, että luonto on. Ja sitä kautta niin sun pienet ja suuret teot luonnolle niin kuin omalla tavallaan sitten varjelee sua ja antaa sulle sen yhteyden takaisin. Sä tunnet sen. Sä tunnet sen puskan, niin kun, koska sulla on uteliaisuus katsoa, mitä sille tapahtuu, miten se kehittyy, mitä se, kyllä. Ja miten se voi. Siis sehän on yksi myös, että kyllä. Miten me voidaan. Niin se on todella mielenkiintoinen. Mä aika paljon olen puhunut monia vuosia tästä orgaanisesta niin kuin puolesta myös. Että orgaaninen mulle tarkoittaa siis sitä, että
että me ei kuormiteta. Me tehdään vaan se määrä, mikä on tarkoitettu asioissa. Eli jos me tuotetaan jotain, niin me ei tuoteta maailmaan niin kuin hirveä määrä ekstraa, koska meillä on mahdollisuus. Vaan me optimoidaan se, että asiat on se määrä, mitä tarvitaan. Tai jos me pyöritetään jotain vaikka yritystä, niin me tehdään orgaanisesti. Me ei laiteta sinne lisää pomoja tai lisää työntekijöitä tai tuoteta niin kuin liikaa vaan sen takia, että me voidaan. Vaan että me ajatellaan niin kuin luonnon kannalta, että onko tämä tarpeen. Ja siis kaikessa, kun me päästään tämmöiseen vähän enemmän orgaaniseen ajatteluun ja tekemiseen, niin sitten mun mielestä meidän luontoyhteys myös kasvaa. Koska kaikessa tulee se sama ajatus pinnalle. Ja se ajatushan yhdistää ihmisiä. Ja sitä kautta sydän aukeaa myös nämmöisille asioille, jos se on aito ja hyvä asia. Mun tapa niin kuin auttaa tässä tietoisuudessa, mä oon yksi ihminen ja mulla on oma pomoni ja näin, eikä ole muita, jotka tekee mulle töitä, niin mä autan, että ihmiset löytää yhteyden omaan itseensä. Ja jos sulla on yhteys omaan itsesi ja sä voit hyvin tai oot toimintakykyinen, niin sitten sä et tarvitse semmoista kaikkea. Niin. Sä et tarvitse liikaa. Niin tavallaan se yhteys elämään syntyy siitä myöskin ja siitä syntyy myöskin järkeviä päätöksiä. Että mullakin on vaikka kaikenlaisia asiakkaita ja sitten niillä on firmoja tai ehkä ne tekee sitten päätöksiä eri lailla kuin ne on mun luona ollut, koska monihan ihminen on niin kovettunut, varsinkin jotkut keskisuuret yrittäjät esimerkiksi ne tekee ihan hirveästi töitä, niin eihän siellä jää inhimillisyydelle yhtään aikaa. Niin mä oon sitten korjaamassa niitä, että ne voi sitten paremmin tehdä asioita. Joo. Tosi hyvä, joo. Toi on tosi mielenkiintoinen ja tämäkin on niin laaja aihe, mutta ehkä niin kuin ihmisille vaan hyvä muistaa, että tehkää itse, yrittäkää löytää jotain, mikä antaa teille lähempää yhteyttä luontoon, koska luonto on myös, niin kuin se varjelee meitä, koska se välittää. Vaikka me ei uskottaisi, niin ei kukaan ei menetä mitään uskomalla näin. Niin joo. Sitten otetaan tämä vielä, eli tämä tulevaisuuden visio. Se oli ihan hyvä, kun me tuossa aiemmin puhuttiin, että niin kuin se on hyvä tuoda ihmisille esille. Et tulevaisuuden visiot on aika tärkeä, ja onko niitä niin kuin, onko siinäkin tapahtunut nyt todellinen niin kuin mullistava askel, että me ollaan ihan eri elämässä oikeastaan jo. Ja miten tämä kaikki vaikuttaa meihin. Ja sitten just tämä, että miten niin kuin näiden muutosten ja tietoisuuden niin kuin kehityksen ja haasteiden ja muun kautta niin alkaa nousta tämmöisiä vaihtoehtoisia yhteisöjä. Ihmiset, jotka ehkä ei löydä merkitystä, löytää sen jollain uudella tavalla. Joo, jos katsoo niin kuin sanotaanko sitä maailmaa, missä me ollaan eletty ja kasvettu, ei koskaan tule enää olemaan. Tämä tulee muuttumaan. Ja mä olen ihan onnellinen, jos siitä ei tule niin rankka tästä kokemuksesta kuin mitä mä pelkään, sanotaanko näin. Että yleensähän se totuus on siinä keskivälissä, mutta että tämä nyt jatkuu tällä ja kohta kaikki taas jatkuu sillä niin se ei ole todennäköistä. Ja onhan se todennäköistä, että tulee suuria kriisiä, ihmiset menettää työpaikkoja, menettää firmansa, köyhtyy, sairastuu psyykkisesti, lapset saa ongelmia, kaikki nämä asiat, niin ne tulee varmasti aika hankalat olot, mutta on semmoinen esimerkiksi sääntö, että mitä suurempi se haaste, ja kun mä menen sen läpi, sitä suurempi se voitto. Et mä aina vertaan, että kun tämä aika on nyt, kun se jossakin vaiheessa on ohi, niin se on vähän niin kuin, jos sulla on joku neula, tai siis tikku kynne alla. Kun sä vedät sen pois, niin ja sä oot vapaa. Jos saa halata taas ihmisiä. Siis mehän ei saa nyt koskettaa toisia, meidän tulla etäisyydellä. Hyvä, että jos naamaa saa nähdä, siis Saksassa on varmasti vähän
rankempaa nämä kaikki jutut, niin kun normaali elämä tai semmoinen vähän normaalimpi palautuu, niin kuinka kaunista se on. Ja sitten mä toivon, että tosiaan että ihmiset tuntee enemmän se, että mikä on mulle tärkeää. Ja siksi se, mikä meille nyt jää, on tämä mä mietin näitä asioita, että se tulevaisuuden visio olisi hirveän tärkeä. Se tarkoittaa, että miten minä haluan elää. Millä lailla mä haluan elää. Jos mä katson tosiaan nuoria ihmisiä, niin nehän niitä työyhteisöt käyttää niitä hyväksi. Niillä ei ole aikaa juuri ollenkaan. Ne on rikki, 40-vuotiaana, kaikki on burnout. Lasten kanssa on kauhean vaikeaa, ei ole muuta kuin stressiä. Niin onko tämä hyvä elämä? Ja sitten niin kuin, saako mitään eläkettä siitä kuitenkaan? Se ei ole hyvä elämä, vaan meidän täytyy enemmän ottaa se niin kuin omiin käsimme, se oma elämä ihan monella mahdollisella tavalla ja ehkä tyytyä vähempään, mutta miettiä, että onko mä onnellinen, onko tämä hyvä elämä, onko mä sosiaalinen, avaanko mä sydämeni toisille ihmisille, mutta silti niin kuin asetan rajani. Mutta niin kuin, se on, meillä on tavallaan edessä ihan uudet mahdollisuudet luoda hyvin paljon erilaista yhteiskuntaa, vaikka tässä tulee varmasti vaikeita asioita eteen. Että tässä on niin kuin suuri myöskin mahdollisuus, että asiat muuttuu. Mutta tämä visio, miten mä haluan elää, ja se on enemmän, että miten mä haluan, että se tuntuu se elämä. Mä en tiedä, onko mulla taloa vai asunko mä asuntovaunussa vaikka. Niin, asuntovaunussa tai joku tämmöinen. Eihän sitä tai jossakin mökillä, ehkä mulla ei ole mitään, mutta miltä mä haluan, että mun elämä tuntuu. Se on se tärkein, ja se on niin kuin se ankkuri sen tulevaisuuteen. Tämä olisi semmoinen tärkeä asia. Joo, siis merkityksellisyys hän on juuri tuossa se ehkä juuri sana, että sieltä niin kun sitä ymmärtää syvemmin, niin sehän on sellaista, että kun vähän sukeltaa sisään itseensä ja ymmärtää, että niin kuin mikä merkitys mulla on ja miksi mä oon ja mitä mä oon, niin se oivallus, mikä varmasti mä uskon, että suurin osa, jotka on vähänkin valveilla, niin ymmärtää, että niin sanotusti, vaikka voisi tuntua, että on menetys, sanotaan, että sä oot rikas ja sä köyhdy, mutta jos sä oot löytänyt merkitystä sun elämälle, niin vähempi voi usein olla lahja ja enemmän. Eli se, että se kääntyy kuitenkin hyödyksi. Eli se, että se, niin kun, että mikä on minkä arvosta, että se itse asiassa me määritellään se täysin väärin, koska me ei ollenkaan katsota sisimpään, vaan me ostetaan se, mikä meille tarjotaan. Ja sehän on niin kuin, eihän se johda mihinkään niin kuin tällä tavalla hirveän merkitykselliseen elämään, koska meillä ei ole edes mitään, meillä ei ole oma elämä omissa käsissä. Se on jotenkin muiden käsissä. Joo. Mä uskon vahvasti, että aika mahdollistaa toivon mukaan niin kuin mahdollisimman monelle sen, että ihmiset ymmärtäisivät, että maailma on meidän omissa käsissä. Ei me olla, mä olen aina ihmetellyt, että miksi meitä holhotaan kuin pikkulapsia, kun ei me olla lapsia. Siis kuka sellaista edes hyväksyy ja miksi hyväksyy? Eihän siinä ole mitään, siis meillähän on meidän oma elämä elettävänä. Ja meidän pitää päättää siitä ja meidän pitää oppia kantaa vastuuta asioista. Miksi me ei sitä tehdä? Miksi me halutaan, että se tehdään meidän puolesta? Ja se että mitä sitten tapahtuu, kun näin tällaiseen niin kuin menee, niin se on nyt nähtävissä. Eli ihmiset voi ihan vain katsoa ulos ja ihmetellä, että miksi kaikki kävelee maskit päällä. Et se on todella niin kuin konkreettista loppupeleissä, jos vaan uskaltaa kohdata totuuksia. Tässä tuli sellainen ajatus, että mä monesti ajatellut, että meillä on hyvin tyhmä kasvatus ja yhteiskunta, mikä siis niin kuin inhimillisyyden suhteen. Me ollaan ehkä rehellisiä ja tehdään työmme hyvin ja tällainen, mutta niin kuin psykologiasta, vähän syvemmällä tasolla olevasta psykologiasta, ihmisenä olemisesta, siitä me ei opita mitään.
koulussa opitaan vain, että mikä on matematiikka ja englantia ja näin, mutta ihmisenä olemista ja sitä osaamista, siitä me ei juuri opita yhtään mitään. Ja siksi me ollaan niin kuin tyhjiä sisällä tai sillä niin kuin me ollaan uhreja. Me vaan niin kuin meitä pompotetaan ja sitten täytyy käydä töissä ja takaisin, niin se ihmisen sisäinen minä, niin se ei ole yhtään oppinut juuri mitään, sanotaanko näin. Joo, just näin. Ja siinä tulee se ajatus tästä, että aika sillä tavalla näyttää kyllä, että on hyviä asioita tulossa, että nämä vaihtoehtoiset yhteisöt, ihan niin kuin meilläkin esimerkiksi ekokylää rakennetaan ja siis ollaan niin kuin pääsemässä eteenpäin ja ihan konkretisoimaan asioita. Miksi sitä tehdään? No, mä sanoisin, että se syy on, että meidän on päästävä pois pinnallisuudesta ja päästä merkityksellisyyteen. Ja se on se maailman pelastus, jos mikä. Koska silloin jokainen, niin kuin, ja sitten mä myös paljon niin kuin tässä joitain vuosia sitä ajattelin, no käykö siinä niin, että rikkaista tulee ne, jotka sit voi tosi pahan, kun ne menettää niin paljon, kun ne ei ole ymmärtänyt, että se ei ole lopullista, niin pitääkö sitten siihen rakentaa uusi holhoussysteemi. Mutta mä sanoisin nyt, että niin kun ehkä me voidaan katsoa enemmän sitä, että meidän pitää yhdessä vaan kantaa tämä vastuu kaikista. Ja sen ainoastaan laajemman merkityksellisyyden kautta siihen päästään, mutta meidän on poistettava pinnallisuus maailmasta. Mikä oli just mitä sä sanoit, koulut edustaa pinnallisuutta. Siellä opetetaan kaikkea, millä ei oikeasti ole juurikaan merkitystä. Ja puhutaan asioista, joiden totuusarvo hävii sillä hetkellä, kun joku sen sanoo. Ei se ole ihmisten rooli täällä maailmassa tehdä sellaista. Ihminen on kuitenkin paljon arvokkaampi kuin tämmöinen tossu, niin kuin, jos niin voi sanoa. Ne varmasti on tärkeitä pieniä yksikköjä luoda. Kyllä. Siis, niin kuin, saa joku olla rikas, eihän se haittaa. Ja joku tekee rahalla hyvin kauniita asioita, isoja taideteoksia tai taloja tai jotakin. Mun ei tarvitse välittää siitä, jos ne ei niin kuin minua häiritse tai minun oikeuksia rajoita. Niin saahan ne olla mun mielestä siis sillain. Kyllä, mutta joo. Mä haluan luoda sen oman yhteisön, myöskin yhteisön, jossa ei ole vain mies ja vaimo ja lapset, vaan ehkä siellä on yhteisö vanhempia ihmisiä, jotka elää keskenään. Pieniä perheitä ja omaa tuotantoa ja niin pitkälle kuin mahdollista, niin semmoinen takaisin meneminen siinä on jotain hyvin terveellistä. On, ja vielä se, että se voidaan tehdä ehkä näillä kuitenkin, mä en halua, että ihmiset käsittää väärin, ei me olla, siis vaikka maailma vähän seisoo paikallaan, niin onhan moni asia kehittynyt, ja niitä asioita, mitä on kehitetty, ei ole niin sanotusti kehitetty turhaan, mutta tuntuu vähän siltä, että me ei osata käyttää sitä, mitä me ollaan kehitetty myöskään, koska me ei ajatella maailmaa oikealla tavalla. Että meiltä puuttuu se syvyysulottuvuus, jotta me ymmärrettäisiin meidän oma potentiaali ihmisinä ja ihmiskuntana ja semmoisena välittävänä olentona, jonka niin kuin perustila on positiivinen, ei negatiivinen. Joo. Ja jokainen ihminen on niin kuin palapelin osa. Yksi tekee sitä, toinen tekee tätä. Eikä, niin kuin, mä en varmasti ole asiantuntija monessa asiassa, mutta mä olen myössäkin asiassa asiantuntija. Sitten on muita, jotka osaa jotain muuta. Ja sitten mä voin kuuntelemalla oppia, mitä he puhuu. Mutta joo, tämä on... Mutta isoja aiheita... Kyllä varmasti, joo. Mennään kuitenkin varmasti sinne suuntaan nyt. Uskon niin, ja hyvä sillain avata tätä, että ihmiset uskaltaisi keskustella siitä. Ja ei kannata tuomita toisiaan. On monia mielipiteitä ja meilläkin vaan mielipiteet. Että ajatuksia voidaan tuoda maailmaan ja siellä on jotkut on enemmän oikein ja jotkut ehkä sellaisia, että ne tarvitsee ohjausta ajatukset, mutta jos ei me uskalleta visioida, niin eihän me silloin mennäkään minnekään. Että se on kyllä niin kuin aivan varmasti totta. Mutta
meillä varmaan aika vähän alkaa painaa Kyllä, päälle, joo. niin Silja, mä kiitän paljon tästä keskustelusta. Kiitos. Tosi mielenkiintoista. Hyvä saada vähän niin kuin tuolta maailmalta apuja tähän tapahtumaan. Todella virkistys niin kuin ruiske siihen. Ja käykää nyt ihmeessä katsomassa sitten vaikka Siljaa sivuja ja tukekaa ja olkaa yhteydessä. Siis muistakaa, että ei ole mitään rajoja tässä maailmassa, vaikka niitä kuka yrittää meille asettaa, niin yhteydet on auki ja me voidaan aina kuitenkin kommunikoida ja löytää apuja ihan mistä vaan. Aina löytyy tie ja menetelmiä, kyllä. Kiitos katsojille, kiitos Silja ja kiitos. goodbye. No niin.